kanssa Rymy Eetu. Nasima vaan on ihminen, joka jää mieleen. Mä haluan lähettää siis ihania terveisiä ja pidän peukkoja Nasimalle ja kaikille sille oikein hyvää ihanaa. Moikka kaikille! Mä oon Veli. Mä oon mukana tässä tekemässä tän illan tapahtumaa. Ja mun mielestä on ihan loistavaa, että meillä on semmonen nuori tyyppi, joka oikeesti menee tonne Eurooppaan, tekee juttuja niin, että siellä kanssa tehdään eikä vaan löllytä välissä. Mä ite on yrittäjä ja mä tiedän sen, että pitää tehdä ihan hemmetisti työtä, jotta syntyy jotain tulosta. Ja Nasima on semmonen tyyppi, mä voin monen vuoden kokemuksella sanoa, joka kanssa tekee duunia kaikkien meidän juttujen eteen. Ja se on aika moista, koska niitä on tosi vähän. Minä olen Jouni Backman, sosiaalidemokraattisen eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Euroopan unioni ei ole ne, vaan Euroopan unioni on me. Ja siinä mielessä Nasima on juuri edustamassa meitä. Hey everybody, I'm Pandora. I'm here today to say heija heija to Nasima. Mä oon Jutta Urpilainen, SDP-puheenjohtaja, ja mä haluan toivottaa Nasiman kampanjaan positiivista energiaa, valoisuutta ja sitä kaikkea hyvää mieltä, mitä Nasima itse myöskin edustaa. I know Nasima private and I know that she's an awesome woman and she's a fighter and we really need women like her in the EU Parliament. Hei, mä oon Filatopin Tarja. Mä oon tällä hetkellä kansanedustaja ja työ- ja tasa-arvoasiain valiokunnan puheenjohtaja. Morjesta, mä oon Nasiman pikkuveli. Ja mä tiedän, että sä pystyt siihen. Kaikki tiedät, että sä pystyt siihen. Ja mä tiedän, että säkin tiedät, että sä pystyt siihen. Nasima on äärimmäisen fiksu. Hän on musta todella hyvin ikään kuin sisäistänyt sen nykypäivän haasteen, joka liittyy kansainvälisyyteen. Ja Nasima on ennen muuta eurooppalainen. Ja musta sellaisia nuoria, joille rajat ei ole Suomen rajat, joille rajat ei ole edes Euroopan rajat, vaan vielä laajemmalla koko maapallon yhteiset, niin sellaisia tarvitaan, jotta tämä pallo pelastuu. Koska ne ajat, joissa me ollaan eletty Euroopassa viimeiset vuodet, on ollut aika synkkiä, aika pimeitä. Ja sen takia uskon hyvin laajasti, että sille sun energialle, avoimuudelle, positiivisuudelle on todella Euroopassa kysyntää. Ja terve, Musta Barbari tässä. Ja Nasima Euroopan parlamenttiin. Me tarvitaan Eurooppaa ilman rasismia, joten hyvällä asialla. Mä tiedän, sä tiedät. Onnea menestystä. Mä oon Dimitri Pintus. Mä oon Nasiman työkaveri eduskunnassa. Mun mielestä Nasima on aivan mahtava ehdokas SDP:lle. Hän on nuori, erittäin osaava, vakuuttava ja toisista ihmisistä välittävä ihminen. Mä toivotan Nasiman kampanjalle pelkkää hyvää. Mä toivon, että Nasima saa mahtavan äänituloksen. Ja että Nasima pääsee Euroopan parlamenttiin edustamaan kaikkia niitä arvoja, mitkä mä uskon, että moni suomalainen pystyy allekirjoittamaan. Eli tsemppiin Nasima, me kaikki tuetaan sua. Mä oon Satu Kivelä, kohta keski-ikäinen naisyrittäjä. Ja mun mielestä me tarvitaan nimenomaan nuori, aikaansaava, inhimillinen ihminen sinne. Eli mä oon Seppälän Pete. Mun mielestä Nasima kuuluu todellakin europarlamenttiin. Ja en mä parempaa ihmistä voi sinne tietää kuin Nasima. Moi, mä oon Paanasen Reijo. Toivotan kampanjalle jatkossakin näin hyviä bileitä kuin mikä täällä on, näin hyvää tunnelmaa kuin mikä täällä avajaisissa on ja ennen kaikkea näin hyviä ihmisiä mitä täällä on. Go for it! No niin, moi! Robi Moutraki, Stadi Demarin nuorten puheenjohtaja. Nasima, me ollaan täällä sun eurovaalibileissä. Mitkä fiilikset? Bändei soittanut ja paljon porukkaa. Mieletön ilta. Ihan oikeesti tää on ollut niinku... Mä osasin kuvitella, että tästä tulee hieno ilta, mutta mä en osannut kuvitella, että tästä tulee... Siis... Mä oon sanonut monesti tän illan aikana, niin sanat ei riitä. Aivan valtava ihana. Mä halusin muuten paljastaa tämmöisen asian, että viime eduskuntavaaleissa, niin arvaa mitä? Mä äänestin sua. Ja mä aion äänestää seuraavissa eurovaaleissa. Nasima 2014. Kiitos. Joka ikinen ääni tarvitaan ja nyt vaan ahkerasti ihan oikeasti käyttämään sitä hienointa oikeutta, mitä meillä on annettu. Ja tää on just se viesti nyt erityisesti nuorille. Niin, käykää äänestämässä. Yes. Mennään jatkaa bileitä.